Moi. Tuntuu hassulta tehdä näin nopeasti uudelleen, kun oli pitkä. Kun on kuukauden tauko, niin sitten tuntuu hassulta tehdä viikon välein. Mutta tämä viikon välein asia on ollut kuitenkin ehkä semmoinen kela, jota mä ajattelin, että se olisi hauskaa. Että siinä niinku, silloin kun mä aloin tekemään keskusteluohjelmaa, niin mun ajatus oli se, että mä teen niin paljon jaksoja, että kukaan ei pysty katsoa niitä kaikkia. Musta tuntuu, että mä en ole ihan onnistunut siinä, mutta silti tietyllä tavalla mä yritän haastaa itteeni semmoiseen niin kuin kynnyksen laskeviin, koska mä koen, että tosi isoa osaa mediaa ja sisältöjä vaivaa niin kuin liikasuunnitelmallisuus ja liika semmoinen niin kuin harkitsevuus, niin sit mun vähän niin kuin työväline sitä vastaan on se, että jos mä teen paljon, niin sitten sinne väliin mahtuu asioita, joita mä en voi suunnitella tai jotka ei ole niin suunniteltuja tai ne jotenkin silleen ryppyilee ja tapahtuu jotain satunnaisia asioita. Mutta mä oon tehnyt nyt sitä semmoista elokuvakoulua, mä varmaan mainitsin, mutta mä ostin itselle joululahjaksi Casey Neistatin, eli tämän YouTube-jäbän semmoisen elokuvakoulun, tai itse asiassa on semmoinen monthly.com, semmoinen niin kuin opetusalusta, missä se on se Casey Neistat koulu. Se kestää kuukauden, ja siellä on niin kuin ihmiselle, kuten minä, joka on halunnut nyt oppia editoimaan ja niin kuin silleen videon tekemisen perusteita, niin mä saan siitä kyllä aika paljon, mutta sitten siinä on se, että siellä ei ole minkäänlaista niin kuin että on vaan videot, joita me katsotaan, jotka se Neistat on nauhoittanut, jossa se puhuu sen omasta tekoprosessista, mutta ei ole semmoista niinku opetusta eikä henkilökohtaista palautetta eikä sellaista, että me annetaan niinku oppilaat antaa toisille, että jokaiselle oppilaalle aina merkitään muutama muu oppilas, jonka duuneja, joista me tehdään huomiota ja annetaan palautetta. Mutta mä voin laskea se hyödylliseksi ainoastaan jo pelkästään sillä näkökulmalla, että se on saanut mut istumaan premieren ääressä ja harjoittelemaan premierejä ja niin edelleen. Ja mä yritän nyt saada jonkinlaisia työkaluja siihen, että mä voisin tehdä tämän keskusteluohjelman puitteissa vähän jotain editoidumpaa ja käsikirjoitetumpaa ja silleen rakennetumpaakin sisältöä. Ja tää on mulle itselle silleen hyvä niin kuin työskentelyjärjestys, että mä oon ensin opetellut tekemään tällaista leikkaamatonta ja raakaa, niin sitten mikä tahansa, mitä mä teen jotenkin silleen rakennellumpi, niin sitten se on jo hirveä harppaus. Mut joo, muuten ollut aika tämmöstä keskitalven jotenkin hitautta, tai ois edes lunta, nyt on ollut Helsingissä niin jotenkin silleen pääkallokelit ja käy plussalla ja sit jäätyy ja sitten on ihan saatana liukasta, niin sen takia mä en oo nyt. Tämä on juossut ehkä vähän vähemmän kuin mä haluaisin. Toi on jotenkin vaan niin epäinspiroivaa, semmonen niin kuin miten katuvalot loistaa jostain vesillä tai köystä, niin se ei oo jotenkin nyt inspannu. Mut joo, muutensa ihan kyllä hyvä meininki ja voimme mennä päivän epistolaan. Mitään uutta bonsai-hommista. Tuossa mun takana näkyy toi yksi kasvi, joka on liian korkea näkymään kokonaan. Se on vähän niin kuin eniten bonsai, mitä mulla on. Mä ostin sen vuosi sitten, vähän vajaa vuosi sitten. Ja se oli myyjänsä mukaan noin 20-vuotias. Ja se on mä ehkä kohta muistan sen nimen. Joo, ehkä mä kohta muistan sen nimen. Mutta se meinas mennä jo aika huonoon kuntoon tuossa syksyllä. Siitä rupesi tippua lehtiä tosi paljon ja se alkoi mennä ruskeaksi ja kaikkea. Ja sitten mä yritin hoidella sitä ja sitten mä googlailin lisää ja selvitin. Ja sitten selvisi, että se ei tykkää vetoisista paikoista. Ja se oli ollut mulla ikkunalaudalla. Ja sitten mä nostin sen pois ikkunalaudalta tähän hyllyn päälle. Ja nyt se on saanut olla ei-vetoisessa paikassa ja nyt se voi taas aika hyvin. Ja katsotaan kuinka paljon lehtiä se tekee kevääseen mennessä ja sitten mä voin vähän muotoilla sitä. Mutta sekään ei ole varsinaisesti bonsai, että se on enemmän niinku kyllä se tulee niinku puusuvuista, mutta kuten näkyy, niin se on kyllä ehkä vähän enemmän tommonen
tai en mä tiedä mikä on kasvin ja puun ero, mutta että se ei ole ehkä niin puumainen. Mutta joo, bonsaiin liittyen mulla on jotain pitkäaikaishaaveita. Mä haluaisin joskus löytää jostain tunturista jollain vaelluksella jonkun potentiaalisen aihion ja kantaa reppuni selässä jonkun vanhan puun kotiin ja aloittaa siitä tai jotain. Mutta joo, ajatus bonsaista himassa, semmoista kauniista bonsaista himassa kiehtoo kyllä tosi paljon. Mutta mä oon seurannut sitä ACN bonsai-jäbää YouTubessa ja muuten tää on tämmönen esteettinen asia, jota mä pyörittelen iltaisin nukkumaan mennessä. Ajatuksia uuden musiikin kilpailusta kautta Euroviisuista. Yllätyksekseni, positiiviseksi tai riemulliseksi yllätykseksi, niin huomasin, että Isak Sene oli siellä ja sit sillä oli himmeä biisi, joka oli silleen, joka lyhykäisyydessä story oli se, että kyllä tässä on ollut näitä muijia, mutta tämä jäbä on kyllä nyt niin kiehtova, että menee sukat makkaralle. Ja se oli tosi rohkea ja tosi siisti ja niin kuin jotenkin hauska ja niin kuin silleen hyvä meininki. Mutta en mä sit muuten hirveästi niitä kuunnellut. Mä yritin kuunnella Rasmus-biisiä, mutta se oli mun mielestä ihan kauhea. Ja sit muita mä en tainnut kuunnella. En ole ehkä kohderyhmää. Kevät tulee. No toivottavasti. Kyllä se kevät tulee. Ja sitten sen keväisen juoksu. Niin siihen Torniosta Helsinkiin juoksuun liittyy se positiivinen tai jotenkin semmoinen kannustava ajatus myös, että se on sekä maantieteellisesti että ajallisesti niin kuin kevästä kohti juoksua, että kaiken logiikan mukaan olosuhteiden pitäisi parantua jossain määrin, mitä pidemmälle päästään. Ja viime vuonna mulla oli jo huhtikuun alussa shortseista rusketusrajat, kun alkaa olla sille ihan pari astetta plussaa, niin sitten pystyy juokseen shortseilla aika miellyttävästi. Mut joo, kevät tulee, joka on kivaa. Minkä kielen haluaisit oppia, mitä kieliä puhut? Ehkä mä haluaisin oppia italian kielen, koska se jotenkin soi kauneimmin. Mut mitä kieliä mä puhun? Mä puhun suomea ja englantia ja mä pystyn välttävästi ymmärtämään ruotsia siinä kaikki. Ja sitten tietenkin jotain anglosaksisia kieliä pystyy jostain sieltä täältä sanoista ymmärtämään. Ja espanjaa mä oon opiskellut lukiossa, mut nyt mä olin vastikään työmatkalla Espanjassa, niin en mä kyllä hirveästi siitä. Jotain sanoja joo sieltä täältä. Niin ehkä kieliin liittyvä haave mulla olisi niin kuin ajautua asumaan jonnekin niin pitkäksi aikaa, että se kielen oppiminen tulisi siitä, ei varsinaisesti opiskelemalla. Että vaan silleen kuulisi, kun ihmiset puhuu ja sitten sitä kautta se rupeisi lipsahtelemaan. Aluevaalitulokset ja miksi kokoomus pärjäsi hyvin, vaikka soten kannalta väärä puolue. Aluevaaleihinhan liittyy semmoinen hauska juttu, että viime vlogissa kysyttiin jotain aluevaaleista ja sitten mä olin jotenkin tosi niinku jotenkin silleen ballsy, että en meinaa äänestää ja ei kiinnosta ja bla bla bla. Ja sitten sen jälkeen selvisi semmoinen juttu, että mun ystävä oli sunnuntai-iltana ollut silleen, että tänään on vaalit, pitää äänestää. Ja sitten se joku niiden seurueesta oli mennyt Kallion tuonne virastotalolle vai minne, missä yleensä on äänestys. Ja sitten siellä oli ollut Stevarin tovella, joka oli sanonut, että ei helsinkiläiset äänestä. Ja ehkä se kertoo sitten kiinnostuksen määrästä, että mä en tiennyt, että helsinkiläiset ei äänestä. Ja mä en tiedä, mutta kukaan ohjelman katsojista ei myöskään huomauttanut mulle, että hei, että sun äänestysradikalismillasi ei ole mitään väliä, koska sä et voisi äänestää kuitenkaan. Mutta ehkä se kertoo jotain alueväleistä ja siitä, että kuinka vähän se kiinnostaa. Et mä en tiennyt ja aika moni muukaan, ketä mä tiedän, ei tiennyt, että helsinkiläiset ei äänestä. Et Helsingissä se menee jotenkin niin, että ne asiat, mistä aluevaaleissa äänestettiin, niin Helsingissä kunnanvaltuusto päättää niistä ja sitten muualla on näitä niin kuin sote-vaaleja erikseen. Mutta joo, kiinnosti ihan tosi vähän. Mutta sitten tuolle muutama kysymys, että miksi kokoomus menestyi, vaikka se ei ole sote, bla bla bla, ja että miksi vihreät ja perussuomalaiset menestyi niin huonosti. No ainakin se, että kun eihän vaaleissa ole kyse siitä, että
No se oli mun mielestä hyvä niin kuin jotenkin esimerkki taas tästä meiningistä, että Suomessa on nyt 100 ihmistä, jotka istuu sekä kansanedustajina että kunnanvaltuustossa, että onko se sitten joku aluevaltuuskunta vai mikä se on sen niin kuin instanssin nimi, mihin nyt äänestettiin, niin Suomessa on 100 ihmistä, jotka tekee kaikkea noit kolmea. Ja se on mun mielestä tosi hyvä esimerkki, tai niin kuin jotenkin kuvitus siitä, että mitä politiikka on. Mä syvästi epäilen jotenkin, että ne 100 ihmistä, että niistä kaikki olisi sellaisia, että ne on parhaita päättämään sote-asioista, ne on parhaita päättämään kunnanvaalia tai kunnanvaltuustoasioita ja ne on parhaita päättämään eduskunnan kansallista asioista. Että mä ajattelen, että siinä on enemmän kyse puolueen menestyksestä ja puolueelle äänien keräämisestä ja tunnettujen naamojen käyttämisestä ja kaikesta siitä. Ja se, että kysymys, että miksi kokoomus pärjäsi sote, miten tämä kysymys meni, että miksi kokoomus pärjäsi hyvin vaikka soten kannalta väärä puolue, niin sehän riippuu siitä, että keltä kysytään. Kyllähän Suomessa on varmaan kokoomuksen äänestäjiä, joiden mielestä kokoomus on soten kannalta oikea puolue, koska ne ajattelee, että kokoomus voisi yksityistää ja leikata julkisesta terveydenhuollosta ja jotain muuta. Että onhan varmaan sellaisiakin ihmisiä, joiden mielestä kokoomus on soten kannalta oikea puolue. Mutta jos katsoo vaikka lehtiä ennen vaaleja ja vaalien jälkeen, niin lehdethän tuntui suhtautuvan vaalitulokseen vähän niin kuin silleen galluppina. Että tämä nyt kertoo puolueiden kannatuksesta ja mitenkäs vihreät meinaavat valmistautua eduskuntavaaleihin ja bla bla bla, että tämä on niin politics as usual ja niin jotenkin epäkiinnostavaa. Ja niin, se on niin jotenkin etäistä ja epäkiinnostavaa, että mun on aika hankala jotenkin muodostaa mielipiteitäkään siitä, kun se jotenkin tuntuu, että ei se, niin kuin, ei se ole jotenkin mulle niistäminen. Lävistykset. Mun 16-vuotias poika on nyt haaveillut jostain, onko se septum vai mikä se on, tuommoinen niin kuin nenälävistys, sellainen härkälävistys, jostain muista lävistyksistä ja sitten se mutsi ei ole jotenkin niin innoissaan asiasta, mutta sitten mä sanoin mun pojalle, että mulla on ihan sama mitä lävistyksiä otat, mutta älä ota niitä laajennuslävistyksiä, että ne voi tuntua coolilta ja siistiltä nyt, mutta sitten mä luin jostain, että jos menee yli sentin se laajennuslävistys, vai olisiko se ollut peräty puoli senttiä, mutta sanotaan vaikka, että jos menee yli sentin, niin sitä ei enää saa takas. Ja nyt mä näin jollakin semmoiset korvat, jossa oli ollut isot laajennuslävistykset, ja sitten oli otettu ne pois, niin sitten oli leikattu se niin kuin tietyllä tavalla se ohut nauha, joka kiertää siltä laajennuslävistyksen alta, niin se oli leikattu poikki, että se oli niinku vaan semmoiset niinku tietyllä tavalla roikkuvat nauhat siinä korvassa. Niin tämä ei ole vastalause millekään niinku tietyllä tavalla estetiikalle, että kyllä mä näen ihmisiä, jotka selkeästi jotenkin, niinku, että se laajennuslävistykset ja ehkä jotenkin siihen liittyvä kuvasto, niin se jotenkin todella puhuttelee ja tuntuu niinku aikaa kestävältä ihmisille, mutta sitten esimerkiksi omalle lapselle, niin mä jotenkin vähän niin kuin viittasin sitä, että älä tee vielä sellaisia niin kuin kehoon liittyviä esteettisiä valintoja, joita et voi jälkeenpäin kääntää, että odota muutama vuosi ja niin kuin kerää jotenkin silleen ajatuksia maailmasta ja jostain estetiikasta. Ja vaikka ehkä tatuoinnista mä jotenkin vähän niin kuin silleen, mun suhde on leikkisämpi, mutta kyllä mä silti on sitä mieltä, että olisi hyvä venata jonnekin 18-20 tuolle puolen, varsinkaan niin kuin jotenkin laajalti näkyvien tatuointien kanssa. Mutta sitten samaan aikaan mä kyllä haluan kannustaa siihen, että oma keho, omat säännöt, tee mitä haluat. Tai että ihmisellä pitää olla oikeus ja niin kuin vapaus tehdä omalle keholleen ihan mitä haluaa, niin siihen mä kyllä kannustan, mutta joo. Mä oon joskus jonkun ohikiitävän hetken ajan,
mä muistan joskus muutama vuosi sitten fiilistellyt jotain nenäkorua, mut ei ole koskaan niin kuin lävistykset kiinnostanut niin paljon, että olisin tehnyt asialle mitään. Vapaus kuuluu kansalle -puolueesta. Ei mulla ehkä hirveästi ole sitä mitään fiksua sanottavaa, mutta ehkä Vapaus kuuluu kansalle -puolue ja Anno Turtiainen yleensä on jonkunlainen semmoinen aika niin kuin jotenkin toimiva ajankuva, että se kertoo, että ihmiset on turhautuneita ja ihmiset on ehkä ahdistuneitakin ja sitten ne vaan haluaa jotain niin kuin muuta ääntä, jotain vaihtoehtoista. Ja siihen mä ajattelen, että niin kuin rokotekriittisyys ja joku koronasalaliittoteoria ja kaikki muutkin liittyy, että tämä nyt ei vaan voi olla näin, että tämä maailma ei voi olla tällainen, että on oltava joku niin kuin salattu totuus tai salattu näkemys tai joku vaihtoehtoinen näkemys, joka ei pääse kuulumaan, ja sitten Anno Turtiainen vaan jotenkin ampuu haulikolla pimeään ja sitten se. Että jos Anno Turtiainen on yksi parhaista asioista, mitä meidän politiikalla on tarjota tällä hetkellä monille monille ihmisille, niin ehkä se kertoo enemmän meidän politiikasta kuin Anno Turtiaisesta tai Vapaus kuuluu kansalle -puolueesta. Mutta sitten Vapaus kuuluu kansalle -puolueeseen mulle liittyy se ihmetys, että miten löytyy vielä niin paljon ihmisiä, jotka dikkaa jotenkin siitä nationalistisesta ajatuksesta, että meidän kansamme. Tai niin kuin se, että on itse kasvanut jotenkin niin erkaantuneena jostain semmoisesta nationalistisesta meidän kansa ja Suomen kansa ja niin kuin semmoinen ajatus, että se tuntuu kaukaiselta. Mutta että ehkä se on vähän sama asia kuin joku kauneusleikkaukset tai uusien autojen tuunaaminen tai joku muu, että ne on vaan asioita, jotka on mulle kulttuurisesti niin kaukana, että sitten kun mä pääsen katsoa sitä lähempää, niin sitten mä oon jotenkin vähän niin kuin kiehtoutuneen, häkeltynyt siitä, että ai niin, tällaistakin on olemassa. Ja sitten mä saan niin kuin itseäni kiinni semmoisista omista. Mä en tiedä, onko kupla oikea asia, koska kyllähän niin kuin että kupla ei välttämättä ole oikea sana siihen, mutta että meillä on kulttuureita, joihin me ei kuuluta tai joita me ei nähdä läheltä, niin sitten se yllättää aina, kun niitä törmää, niin sitten se, että joku Vapaus kuuluu kansalle -puolue saa niinkin paljon kannatusta kuin se saa, niin sitten se tuntuu vähän niin kuin hämmentävältä. Kerro sun lempijutut valokuvauksesta. Mikä teknisessä toteutuksessa on sinulle tärkeää? Varmaan mun lempijuttu valokuvauksessa on sattuma ja vahinko, ja siksi mä tykkään filmistä niin paljon, että mä just sanoin ystävälleni, että mä kuvasin vähän aikaa sitten filmin, joka opetti mulle valokuvauksesta varmaan eniten, ja se filmi ei ollut latautunut kunnolla kameran puolelle, joten niin kuin mikään kuva ei onnistunut, että mä jouduin loppujen lopuksi heittämään sen filmin pois. Mutta silti se filmi, sen filmin kuvaaminen opetti varmaan eniten mulle valokuvauksesta, mitä mikään pitkään aikaa. Mä pysähdyin jokaiseen kuvaan ja mä olin reissussa, niin mä näin jotain semmoisia juttuja, että hei, tässä voisi olla kuva, ja mä jäin pitkäksi aikaa odottamaan ihmisiä, että joku tulisi siihen kuvaan ja leikkaisi jonkun tietyn jutun tai osuisi johonkin valoon tai mitä ikinä mä näinkään siinä. Ja siinä oli monta ruutua siinä filmille, joita varten, niin kuin yhtä kuvaa varten mä pysähdyin 5 tai 10 minuutiksi ja suunnittelin ja etin näin ja kaikkea. Ja mä oon nyt kuvannut tällä Leikalla aika paljon ja mä oon kuvannut tällä pääasiassa mustavalkofilmejä, ja se on liittynyt ehkä just semmoiseen niin kuin perusasioihin palauttamiseen, että niin kuin ei voi ehkä sanoa, että ei mitään hienostelua, koska tämähän on hieno kamera, mutta että ei mitään joten niin kuin että vaan silleen tosi jotenkin essence ja ajaton asia, että mä nyt harjoittelen valokuvaamaan. Mä oon valokuvannut 20 vuotta, mutta nyt mä harjoittelen lisää ja jotenkin yritän niin kuin aloittaa aina nollista, että mä en tiedä mitään. Että mä oon nyt ottanut kuvia niin kuin X-aikaa ja aina hetkellisesti kuvitellut, että mä osaisin jotain, mutta en mä osaa oikeasti mitään, joten mä aloitan taas nollista. Ja tämän kameran kanssa on ollut kyllä tosi kivaa, kun tää on niin perustavanlaatuinen, kun tää on muuten kokonaan mekaaninen, mutta sitten täällä on yksi patteri, joka valaisee semmoisen tosi yksinkertaisen valotusmittarin täällä sisällä, mutta mä oon nyt opetellut käyttämään tätä kameraa niin kuin tässä ei olisi valotusmittaria ollenkaan, että mä yritän hahmottaa aukon ja valotuksen ja niin kuin valon tarpeen
ilman valotusmittaria. Ja mä oon tullut aika hyväksi jo siinä, että mä osaan niin kuin tietyllä tavalla ennakoida sen. Että mä osaan aika hyvin arvioida nyt oikean valotuksen. Ja se on hauskaa, että jos mä ajattelen, että tästä kamerasta loppuu batteri, niin tää toimii mulle edelleen lähes yhtä hyvin. Jos mä, tai niin kuin, että se toimii edelleen 100%, jos mä opin ottamaan kuvat ilman valotusmittaria. Mutta että se kysymys oli, mikä teknisessä toteutuksessa on sinulle tärkeää? Mä yritän tietyllä tavalla rajoittaa omaa työkalupakkiani, että no ensinnäkin mä otan, tai mä en ole ikinä oikein, mulla ei ikinä tainnut olla missään kamerassa zoomilinssiä, että mulla on vaan niinku prime-linssejä, eli tietyllä tavalla yhden polttovälilinssejä, ja se on mun mielestä aina kivaa, että se niinku jotenkin supistaa ne tekemisen vaihtoehdot, mutta mikä mulle on teknisesti tärkeää? Nyt mä oon synnyttänyt prosessi, mä en ole vielä saanut niinku lopullisia skannauksia, mutta mun taloyhtiössä on skannausjävä, ja sitten mä sain vinkin yhdestä toisesta kuvien kehitys niin kuin mestasta tai väylästä, jota mä en ole vielä testannut. Sitten kun mä saan sen testattua, jos se toimii, niin sitten mä kerron siitä. Mä oon nyt kehittänyt filmejäni kahdessa helsinkiläisessä valokuvaliikkeessä. Toinen on halpa ja nopea, mutta se ei kehitä mustavalkoisia. Toinen on kallis ja hidas, mutta se kehittää mustavalkoisia, niin mä oon nyt kehittänyt niissä kahdessa. Niin nyt mulla saattaa kohta olla, kun mä saan ensimmäiset skannaukset sieltä skannauspaikasta näytille, mitä mä oon tehnyt sitä kirjaa varten, niin nyt mulla saattaa olla semmoinen niin kuin hyvä prosessi, että se kuva, että mulla on käytössä sellainen niin kuin teknisesti niin korkealaatuinen kuva, kuin mä oon haaveillut. Ja mä ostin syksyllä ton mun Kontaxin pokkarin takas mun ystävältä, jonka mä olin myynyt sille vuosia sitten, ja silloin vuosia sitten, kun mä myin sen, niin mä myin myös mun semmoisen Fujin 6x9 GV690, semmoisen niin sanotun Texas-leikan, semmoisen keskikoofilmikamera, jossa ei ole valotusmittaria eikä mitään, se on 100% mekaaninen kamera. Niin nyt se frendi, jolle mä olin myynyt sen, niin se sanoi, että sillä ei tule oikein käytettyä sitä, niin mä ehkä ostan sen takaisin, niin sitten siitä tulee semmoinen, jolla mä voin alkaa ottaa ehkä enemmän semmoisia niin kuin maisemakuvia ja semmoisia niin kuin hitaampia, rauhallisempia kuvia jalustan kanssa ja niin edelleen. Mut joo, mä tykkään filmikuvista, jotka ei ehkä ensisijaisesti, niinku, mä en hirveästi tykkää siitä, että se filmikuva näyttää jotenkin filmiltä, että siinä on roskia ja siinä on valovuo, niinku, että mä tykkään, että se kuva on niinku oikein valotettu ja oikein tehty ja sitten niinku, että vasta tarkemmalla, lähemmällä tarkastelulla se niinku paljastaa oman filmikuvallisuutensa ja rakeen ja sellaiset asiat. Mutta joo, kyllä mä eniten tykkään filmikuvauksesta siksi, että se on niinku yllättävää, että mä en tiedä, että osuuko se joku valotus oikein tai että joku aurinko tuli sillä tavalla sinne linssin sisään, että se teki jonkun heijastuksen, jota mä en olisi ikinä voinut suunnitella ja niin edelleen. Mutta nyt mä sitten ehkä menen koko ajan lähemmäksi ja lähemmäksi sisältöjä, että mä yritän, tai mä niinku suunnittelen ja mietin ja kehittelen jotain semmoisia niinku teemoja tai aiheita, mitä mä kuvaisin ja mitä niistä tulisi. Mutta kyllä mulla on aika vähäiset niinku jotenkin velvollisuudet ja vaatimukset itselle niin kuin valokuvauksen suhteen, että se on niin kuin semmoinen asia, joka tuntuu päivittäin antavan jotain. Ja se varmaan suurin asia on se, että jos mä kannan kameraa mukana, niin se rohkaisee mua niin kuin seuraamaan ja tarkkailemaan ympäristöäni paremmin. Ja mitä enemmän mä kiinnitän huomiota mun ympäristöön, niin sitä enemmän mä jotenkin saan siitä ja sitä enemmän mä tietyllä tavalla hidastan aikaa. Että jos mä pysähdyn tarkkailemaan ympäristöä, jossa mä kuljen, niin sitten tietyllä tavalla mä lisään yksityiskohtien määrää arjessa ja se on siistiä. Mut joo, valokuvaus tuntuu antavan tällä hetkellä tosi paljon. Ajatuksia aluevaaleista ja hallintohimmeleistä ei mulla oikein ole tähän niin kuin ehkä enempää sofistikoituneita ajatuksia, mutta että se mun ajatus liittyy vaan siihen, että demokratia on karannut sen alkuperäisestä merkityksestä, että siitä on tullut niin kuin kilpailu- ja kikkelimittaus ja tämmöinen niin kuin pätemisalusta, ei varsinaisesti niin kuin maailman paremmaksi tekemisen alusta ehkä enää. Tai en tiedä, onko se koskaan ollut.
Euforia TV-sarja. Mä en oo kattonut sitä enempää kuin, että mun poika kattoi tässä olkkarissa, niin sit mä katsoin sitä vähän niin kuin olkapään yli. Ja olin välillä aika rajuakin sillä tavalla, että vanhempana oli vähän niin, että haluuks mä, että niin kuin mun lapsi kattoo tätä, mutta sit mä tajusin, että niin, että mun lapsi on 16 ja se kattoo tätä joka tapauksessa, jos haluaa, niin kuin olin mä paikalla tai en, ja että en mä ehkä halua, että maailmaa esitettäisiin jonain sellaisena versiona, että mitään ikäviä asioita ei ole tai mitään vaikeita asioita ei ole tai rajuja asioita ei ole ja sitten ne tulee lapselle niin kuin jokainen niin kuin jotenkin yllätyksenä. Ja sitten mä ajattelen, että varsinkin nykyään internetin aikana, niin me vanhemmat ollaan vähän jotenkin autuaan tietämättömiä lastemme todellisuudelta, että me helposti suljetaan silmämme ja kuvitellaan, että ne on edelleen leikkimässä jollain barbeilla. Ja sitten se niin kuin todellisuus on jotain muuta. Mutta se Euforia näytti ihan tosi hienolta ja se näytti tosi laadukkaalta ja se näytti tosi rohkealta ja se näytti tosi oikealta. Mä olisin ehkä toivonut, että mun nuoruudessa, jos mä olisin silloin katsonut telkkaria, olisi ollut jotain vastaavaa. Ja nyt kuulemma se Euforian tokakausi on kuvattu kokonaan filmille, näin kuulin. Mutta ehkä mä jossain vaiheessa katon sen Euforian, koska kyllä se vaikutti niin hyvältä. Mutta joo, mulla ei ole sitten mitään hirveän sofistikoitunutta mielipidettä, kun en ole kattonut niin paljon. Paras soundtrack. Ensimmäisen tulee mieleen Pulp Fiction ja sitten The Beach-elokuvan soundtrack joskus, missä Leonardo DiCaprio oli, niin se oli joskus ihan himmeä. Sitten mä on siinä kyllä muitakin hienoja juttuja. On The Babel-elokuvan soundtrackilla on sellainen yksi Gustavo Santaolalla kitarabiisi, joka on ihan sairas. Ja sitten me katsottiin vähän aikaa sitten se Wonka Erwine In the Mood for Love. Ja se teema on kyllä ihan tosi hieno. Mitäs muita soundtrackeja mä oon kuunnellut? High Maintenance TV-sarjan soundtrackilta löytyy ihan tosi paljon hyvää musiikkia. Mielipide OnlyFans. Mä oon tehnyt tästä kokonaisen haastattelujakson ja sitä ennen kuin mä tein sen haastattelujakson, niin mä puhun kyllä OnlyFansista tuossa vlogeissa myös, mutta ehkä yleisesti ottaen mun mielipide OnlyFansiin liittyen on, että siistiä, että syntyy alustoja, jotka antaa ihmisille enemmän ja enemmän työkaluita ottaa oman kehonsa ja päätöksensä omasta kehosta omaan, niin kuin jotenkin omaan haltuun, että se on niin kuin jotenkin, musta tuntuu, että se on tosi antikonservatiivinen ja jotenkin edistysmyönteinen kela, että kun on ollut kaiken maailman paheksumista jostain ihmisten oman kehon näyttämisestä ja oman kehon jotenkin haltuunottamisesta ja sitten on joku sosiaalisen median kaksinaismoraalismi ja jotain muuta, niin sitten mun mielestä OnlyFans on fresh siinä, että se antaa niin kuin jotenkin ihmisille työvälineen tehdä ihan just sitä, mitä haluaa ja saada rahaa siitä, jos joku haluaa maksaa ja ehkä mä tikkaan sit eniten siksi, että se on jotenkin silleen antikonservatiivinen asia. Oletko aamu- vai ilta- kautta yöihminen? Mä menen nukkuun 12-1/2, pääasiassa lähempänä 12. Kyllä mä menen itse asiassa jonkun verran nukkuun jo myös yhä. Mun keskiverto nukkumaan meno aika on varmaan 12:30 ja sit mä herään 8 jälkeen ilman herätyskelloa. Mulla on lapsesta asti semmoinen, että kun mä herään aamulla, niin mun ensimmäinen ajatus on jotenkin semmoinen niin kuin jostain syvältä kehosta tulevat, aha, nice, että siisti olla hengissä, että uusi päivä ja uusia asioita ja uusia sattumuksia ja jotenkin. Että mä oon tietyllä tavalla varmaan 95% kun mä herään, niin mä oon innoissa. Mun ensimmäinen ajatus on, että mä oon innoissaan, että tänään taas voi tapahtua jotain, mitä mä en voi ennakoida. Ja mä saan luultavasti tänään nähdä jotain, mitä mä en voi ennustaa tai suunnitella ja niin edelleen. Niin tarkoittaisiko se ehkä, että mä olisin en mä tiedä, kun en mä kuitenkaan. Mä oon varmaan aamu- ja yöihminen. Onko sulla kova työmoraali? Ei, sanoisin. En usko. Tai en mä tiedä, miten se määritellään, mutta en mä ikinä ollut mitenkään hirveän ahkera.
mä teen tosi vähän asioita, jotka vaatii silleen tosi paljon töitä. Niin kuin silleen tunteja. Mä teen tosi vähän semmosia asioita, että ehkä mun työnteko on pääasiassa sitä, että mä suunnittelen paljon, jotta mun pitäisi tehdä vähän. Niin ehkä se ei ole kovin niin kuin korkea työmoraalista, että se on niin kuin tietyllä tavalla jonkun fiksua laiskuutta tai laiskaa fiksuutta tai jotain sellaista, mutta että joo, kyllä musta tuntuu, että mä suunnittelen niin paljon, että mun ei tarvitsisi tehdä kovin paljon töitä. Sitten helppoihin. Itsemyötätunnon kehittäminen ja itsekriittisyyden vähentäminen. Mä just tällä viikolla makasin tuossa vastapäisellä sohvalla ja tuijotin telkkaria tai jotain. Ja sitten mun sisällä oli vaan semmoinen nalkuttava ääni, joka sanoi mulle jotain, että sun pitäisi tehdä enemmän ja miksi et sä teet tätä ja miksi sä vaan haaveilet tästä, mutta et tee sen asian eteen mitään. Ja semmoinen jatkuttava nalkutus. Ja sit mä jotenkin pysähdyin sen äärelle, että no niin, että mitäs helvettiä nyt, että mikä meininki, että mikä siellä huutelee. Ja sit mä kävin niinku itseni kanssa semmoista keskustelua, että hei, että mä teen tällä hetkellä tosi montaa asiaa, että mä teen töitä ja mä teen keskusteluohjelmaa ja mä otan valokuvia ja mä teen valokuvakirjaa ja mä suunnittelen juoksumatkaa ja mä juoksen ja mulla on sosiaalista elämää ja mä autan tuttuja tai ystäviäni erilaisissa asioissa ja mä kehittelen ideoita ja mä soittelen ympäriinsä ja esittelen ideoita. Ja niin kuin, että mä teen tosi paljon asioita, tai varsinkin jos mä vertaan vaikka 1,5 vuotta tai 2 vuotta taaksepäin, mihin mä oon pystynyt silloin jossakin niin kuin taloudellisen ahdingon syvimmissä ojassa, niin se ääni, se nalkuttava ääni, se itsekriittinen ääni, kuulosti about samalta nyt kuin se kuulosti silloin 2 vuotta sitten, kun mä olin niin lamautunut siitä varattomuudesta, että mä en pystynyt tekemään juuri mitään. Ja silloinkin sen varattomuuden aikana mulla oli niinku ihan tosi paha se itsesyyllistäminen ja semmoinen niinku itsekriittisyys ja muuta, niin sit vaan joku mun lähellä oleva ihminen niinku joutui usein sanomaan, että hei, et sä oot tänäänkin soittanut jonnekin 10 eri firmaan tai jonnekin ja yrittänyt löytää itsellesi töitä tai keksiä toimeentuloa tai jotain muuta, että niinku voitko antaa itsellesi niin kuin armoa tällaisessa asiassa. Ja sitten kun mä keskustelen ihmisten kanssa, niin tää on selkeästi tosi yleistä, että meidän niin kuin joku sisäinen vaatimustaso ja sisäinen ääni on ihan saatanan vaativa ja jotenkin armoton ja sitten sitä vastaan argumentointi niin kuin vaatii oikeasti silleen keskittymistä ja tietoista pysähtymistä ja niin kuin silleen asioiden läpikäymistä, mutta mä en tiedä, pystytäänkö me jotenkin, että jos se on siellä, niin osataanko me tai pystytäänkö me niin kuin oikein vapautua siitä vai onko se vaan sitten jotenkin sitä, että miten oppia elämään sen kanssa ja niin kuin, onko se joku jatkuva keskustelu, että jos sen kanssa ei keskustele, niin onko se vaan sitten joku tunne siellä sisällä, joka tuntuu jotenkin silleen pilkalliselta tai vähättelevältä tai jotain muuta, mutta mitenkäs tämä kysymys meni? Itsemyötätunnon kehittäminen ja itsekriittisyyden vähentäminen. Niin, ehkä mä oon tällä hetkellä tuossa itsekriittisyyden vähentämisen vaiheessa, että mä tyyliin ranskalaisilla viivoilla esittelen itselle, presentoin omalle mielelleni, että hei, kyllä mä nyt teen asioita ja kyllä mä tutkin asioita ja kyllä mä yritän olla parempi ja kyllä mä yritän ja niinku prosessoin ja etenen ja bla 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 ja niin kuin vielä kaikki tällainen, että mä joudun selittämään itselleni tällä hetkellä, että hei, että sulla on nyt riittävästi töitä, että sulla on toimeentulo ja sä oot tällä hetkellä maksanut kaikki sun asiat, sä oot maksanut verot ja sä oot maksanut veroja vähän jemmaankin ja bla bla bla, niin kuin, että mä joudun todella niin kuin prosessoimaan ja avaamaan itselleni, miksei mun pitäisi olla vihainen tai kriittinen tai pilkallinen itseäni kohtaan, joka on ihan tosi outoa. Ja joo, se on kyllä monimutkainen kehä, niin kuin kehikko. Ja itsemyötätunnon kehittäminen, musta tuntuu, että monissa asioissa mä oon onnistunut siinä. Mä oon ehkä onnistunut jopa paremmin kuin mitä mä näen ympäristössä tai minkälainen mä kuvittelen, että on joku semmoinen niin kuin keskivertoajatus siitä, että miten itseensä suhtaudutaan. Niin musta tuntuu, että mä oon monissa asioissa onnistunut aika hyvin ja onnistunut olemaan niin kuin lempeäkin itselleni ja silleen jotenkin kannustava ja hyväksyvä.
mutta on kyllä paljon tekemistä myös. Ja sitten niin kuin mä meinasin oikein silleen turhautua silloin tässä niin kuin yksi ilta, että mä meinasin vähän niin kuin, tai tuli sellainen tarve huutaa jonnekin tonne sisuksi, että hei, mitä sä haluut, että mitä sä oot vailla multa, että mä teen nyt tosi paljon asioita, että mitä sä oikein niin kuin, että mitä sä oikein nalkutat. Ja se on, se on tosi kiinnostava ja monitahoinen niin kuin jotenkin häsmäkkä, että jossain meidän sisällä on joku toinen ääni, jota vastaamme jotenkin niin kuin silleen, peilataan ja kiukutellaan ja riidellään. Tosi ihmeellistä. Nuorten lisäytyminen, jengiytyminen, suluissa rikollisuus ja häirintä. Mä en sano, että tässä on kysymys siitä, mutta että aina pitää tarkastella, ja mä en kerennyt nyt tarkastaa sitä, mutta aina pitää tarkastella se, että onko joku asia, onko se isossa kuvassa lisääntyvä vai syntyykö joku mediahuomio, jossa me tietyllä tavalla tarkastellaan jotain asiaa ja sen rooli niin kuin julkisessa keskustelussa kasvaa. Mutta voihan se olla, nyt kun on tullut tämmöistä niin kuin roadman-fiilistelyä ja kaikkea muuta tällaista niin kuin uudenlaista jengikulttuuria, tai että ei se ehkä ole uudenlaista, mutta että se kohdistuu johonkin uuteen kulttuuriseen ilmiöön, niin voihan se olla, että se on tällä hetkellä kasvussa. Ja Ruotsista on tullut asioita ja Suomessa on ollut asioita ja on niin kuin, jengi on nyt mennyt niin kuin linnaan jostain niin kuin väkivallan suunnittelusta tai aseiden kantamisesta tai puukkojen kantamisesta tai muusta meiningistä ja sitten jengi kyllä dikkaa niistä niin kuin kalleista takeistaan sen verran, että, niin kuin, että joku nipin myynti ja sen ympärillä oleva kulttuuri on varmaan kasvanut tosi paljon ja niin edelleen, mutta tai en mä tiedä mitään muttaa, mutta että niin kuin, onks, no ainakin se ensimmäinen ajatus nyt on, mä taas luin jotain niin kuin huumerikollisuusjuttuja jostain lehdistä, niin ainakin se ensimmäinen ajatus on, että laillistetaan tai otetaan nyt myynnin niin kuin valvonnan piiriin se huumekauppa, niin päästään jostain niin kuin tappovelkomisista ja niin, ja sitten jossain, nyt oli jossain itäisellä Uudellamaalla tai niin kuin tässä pääkaupunkiseudun ympäristökunnissa jossain Järvenpäässä ja muualla oli tullut niin kuin silleen monta monituista keissiä jostain niin kuin huumeveloista johtunutta niin kuin tyyliä kidnappauksia ja muilutuksia ja joukkopahoinpitelyitä ja jotain tällaisia. Alkoholivelkojen suhteen on ihan saatanan vähän tällaista niin kuin väkivaltaisuutta ja se johtuu siitä, että alkoholia myydään valvotuissa olosuhteissa, niin siitä seuraa erilaista kulttuuria. Mutta sitten niin kauan kun me pidetään toi koko huumekauppa tollasena niin kuin sitä ei olisi, niin sitten siitä seuraa kaikkea tollasta. Ja sitten vain niin kuin joku semmoinen moraalinen high ground estää niin kuin jotenkin katsomasta sitä rehellisemmin. Tää oli kova. Haluan, että kaikilla on hyvä olla. Miksei muutkin? Mä näin tän aamulla ja sit mä oon miettinyt sitä vähän pitkin päivää. Yksi ensimmäinen kysymys, mikä mulla tuli, että haluutsä myös, että, mikä olisi hyvä esimerkki, haluutsä, että uusnatseilla on hyvä olla tai haluutsä, että sovinisteillä on hyvä olla tai haluutsä, että niin, en mä tiedä, okei, lähdetään vaikka siitä, että haluutsä, että uusnatseilla on hyvä olla. Että kun meillä on helposti semmoinen ajatus, että kumpa kaikilla olisi, niin kuin, että kumpa olisi vaan rauha ja kaikki antaisi toistensa elää rauhassa ja kaikilla olisi hyvä olla, niin sitten me ajatellaan, että miksi kaikki muut ei ajattele tällä tavalla, niin sitten meidän pitää kääntää sitä asetelmaa, että me saadaan jotenkin kiinni, että mehän helposti nähdään, että jotkut uusnatsit tai moottoripyöräjengiläiset tai väkivaltaiset huumerikolliset tai kaupassa raivoajat tai ketkä muut, niin kuin internetrollit ja internetsovinistit ja jne, jne, että nämä ihmiset hän ei selkeästi halua, että kaikilla olisi hyvä olla, mutta sitten musta tuntuu, että se ero on vaan siinä, että mikä on se kaikkien määritelmä. Että jollekin uusnatsille se mielihan saattaa mennä niin, että hänelle kaikki, että hänkin toivoo, että kaikilla olisi hyvä olla, mutta hänelle kaikki tarkoittaa
niitä niin kuin Suomessa asuvia valkoisia suomalaisia, jotenkin silleen sukupolvien ajan suomalaissyntyisiä ihmisiä, niin se on niin kuin hänen käsityksensä kaikista ja kellään muulla ei ole merkitystä. Tai tämä on se kaikki, joiden hyvän niin kuin onnellisuuden puolesta hän haluaa taistella. Ja sitten meille, jotka määrittää kaikki eri tavalla, niin sitten se näyttäytyy vaan niin kuin väkivaltaisuutena tai hulluutena tai väkivallan ihanointina tai ihmisvihamielisyytenä tai rasismina tai syrjintänä tai uhkaavuutena tai jonain muuna. Ja sitten kun me jotenkin, nyt mä sanon me tai minä, niin kuin, jos mä ajattelen, että mä haluan, että kaikilla on hyvää olla, niin sit mulla on niin kuin luultavasti sokeita pisteitä, että joidenkin kohdalla mä ajattelen, että joo, kyllä mä haluan, että niilläkin on hyvä olla, mutta siihen liittyy tiettyjä ehtoja, että niiden pitää luopua joistakin ajatuksista ja niiden pitää tarkistaa maailmankuvansa. Ja mä oon oikeasti ja aidosti sitä mieltä, että niiden pitää, mutta että silloin se on vähän niin kuin siltä pois, että haluanko mä oikeasti, että niillä on hyvä olla. Et luultavasti mä ensin haluan, että ne niin kuin ajattelis maailmaa jotenkin eri tavalla ja sen jälkeen mä jotenkin ylevästä positiosta niin sallin, että heillä olisi hyvä olla. Jotenkin niin edelleen. Mutta et joo, kyllä mä luulen, että se, että vaikka me halutaan, että kaikilla olisi hyvä olla, niin me ei välttämättä olla sen enemmän, niin kuin, että me luultavasti ollaan silti osa sitä syytä, miksi silti kaikilla ei ole hyvä olla. Koska me niin kuin määritellään sitä meidän määritelmää jotenkin eri tavoilla. Ehkä. Miten laitat hiukset? Mä en juuri pese mun hiuksia ja sit mä laitan Sporting Waves hiusvahaa niihin ja sit mä pesen vaan vedellä. Ja sit mä käyn leikkaamassa hiuksia ehkä 6 viikon välein ja sit mä pesen shampoolla. That's it. Niin tässä oli vielä aluevaalit ja vihreiden kautta persien heikko kannatus, paluu perinteiseen kysymysmerkki. Paluu perinteiseen varmaan tarkoittaa sitä, että mitä vähemmän nuoria kiinnostaa äänestäminen, sitä perinteisimmiltä ja vanhojen hyvien aikojen mukaiselta äänestystulokset näyttää. Että jos vihreiden kannattajia ei saatu kiinnostumaan aluevaaleista, niin sittenhän se näkyy demareiden ja kokoomuksen ja keskustan kannatuksen kasvuna tai niiden isompina osuuksina. Mä en tiedä, perussuomalaiset on varmaan niin kuin kokonaisuudessaan mennyt perussuomalaisten ydinkannattajien mielestä niin muninpuhalteluksi, että sitten ne on niin kuin tämä valta kuuluu kansalle -meininki ja mikäs, onko mä unohtanut kokonaan puolueen nimen, sininen jotain, kai, niin perussuomalaiset on varmaan niin kuin, että se niiden alkuperäinen kannatusydin näkee, että perussuomalaiset jotenkin arkipäiväistyi ja Salonki kelpoistui, kun ne sai liikaa valtaa. Ja sitten vihreiden tapauksessa varmaan, kun vihreiden keskiäänestäjä ikä on varmaan nuorin isoista puolueista tai isohkoista puolueista, niin sitten ei vaan kiinnostanut. Tai että niin kuin aluevaalit ei saanut esitettyään itseään tärkeäksi ja sitten sen takia se näkyy, mutta en mä tiedä, onko se mikään paluu perinteeseen. Tämä nyt on semmoista aaltotoimintaa ja sitten niin kuin tuntuu, että lehdistöä kiinnostaa toi niin kuin Gallup-jännitysnäytelmä enemmän kuin se varsinainen niin kuin politiikka siinä ympärillä. Sitten oli tämmöinen jäbä kuin Christian Perrone, joka oli tällainen ranskalainen, Ranskan rokoteohjelman entinen johtaja, heittää faktoja hymiö, ja laitoin DM:n. Mä harvemmin jaksan käyttää aikaa näihin koronajuttuihin, kun sitten se linkki, mikä lähetettiin, niin siinäkin luki, että hei, että älä anna tän hämyisen, tai niin kuin, että tämä saitti näyttää kyllä vähän sketsiltä, että älä anna sen hämätä, mutta video on täyttä asiaa tai täyttä faktaa tai jotain. Ja sitten kun mä katsoin sitä videota, niin se oli jossain, niin kuin, mä en tiedä missä se oli, mutta että jossain tämmöisessä niin kuin virallisessa, vähän niin kuin eduskunta tai kunnanvaltuusto tai joku neuvosto tai joku tällainen, että se puheenvuoro oli pidetty siellä, mutta siinä ei puhunut kukaan muu kuin yksi henkilö. Että mähän en voi tietää yhtään, että minkälaisen vastaanoton se on saanut tai mitä muut asiantuntijat siinä samassa tilanteessa on sanoneet hänen jälkeensä tai jotain muuta.
Niin sen takia mä en jaksanut perehtyä siihen videoon varsinaisesti, mutta sitten mä pitkästä aikaa jaksoin lähteä jotenkin googlailemaan, kuka tämä jätkä on ja miksi se ei ole enää rokoteohjelman johtaja ja mitä se on tehnyt ennen kuin se on puhunut korona-asioista ja mikä se meininki on. Ja Suomessahan oli vähän vastaava muutama viikko sitten, netissä liikkui sellainen kirje, jonka oli kirjoittanut patologian emeritusprofessori ehkä. Ja se tyyppi, joka oli kirjoittanut se patologian, olisiko se nyt ollut sitten emeritusprofessori vai mikä se oli, mutta patologian tohtori joka tapauksessa, niin se on mun, se on mulle lapsuudesta tuttu tyyppi, se on niin kuin mun serkkujen isoisä, niin kuin toiselta puolelta sitä serkkuusperhettä, niin mä oon tiennyt sen skidistä asti sen tyypin ja se oli jo silloin niin kuin patologian tohtori ja se jotenkin näyttäytyi mulle lapsena jotenkin semmoisen niin kuin jonain niin kuin fiksuuden seuraavana tasona. Mutta sitten se oli kirjoittanut liittyen koronarokotuksiin semmoisen niinku kirjoituksen ja kuinka hän ei suosittele kenenkään ottamaan koronarokotetta ja muuta. Niin sitten siinä oli semmoisia niinku ihmeellisiä yksinkertaisia asioita. Muun muassa siinä oli otettu, että 150 ihmistä on kuollut koronarokotteeseen ja sitten on lähdetty purkemaan sitä. Ja se 150 ihmistä oli ihmisiä, jotka oli kuollut. Mä oon varmaan, onko mä käynyt tämän läpi jo kertaalleen vlogissa? Voi olla, mutta mä yritän käydä lyhyesti uuden. Mä luultavasti on käynyt jo tämän, mutta kun tämä liittyy vähän niin kuin kaikkiin koronarokote- tai koronakritiikkiasioihin. Mutta siinä oli, että 150 ihmistä on kuollut koronarokotteeseen. Ja mitä se niin kuin faktisesti se luku tarkoitti oli, että 150 ihmistä oli kuollut X-ajan sisällä koronarokotteen ottamisen jälkeen. Ja niistä 150 noin 100 muistaakseni oli sellaisia, joille pystyttiin selkeästi todentamaan, että joo, ne on ottanut koronarokotteen just ennen kuolemaansa tai lyhyen aikaa ennen kuolemansa, mutta se kuolin syy ei liittynyt millään tavalla koronarokotteeseen. Ja loppujen lopuksi 40 ihmistä, 150 tai 40 ihmistä, 3 vai 4 miljoonasta ihmisestä, jotka on ottanut jo koronarokotteen, 40 ihmistä, 40 kuolemaa oli sellaista, että ei pystytty 100-prosenttisesti sulkemaan rokotteen vaikutusta pois. Ja jos me ajatellaan, että miljoonia ihmisiä ottaa rokotteen, tai miljoonia ihmisiä tekee mitä tahansa, niin on hyvin todennäköistä, että jonkun keho tai jonkun lähtökohdat ei ole sopivat sille, että joku asia menee pieleen tai joku asia hänen kehossaan on joku, joka tuottaa jotain tai että on joku allergeeni tai jotain. Niin joku kuolee varmasti, jos miljoonat ihmiset tekee jotain samaa asiaa keholleen. Ja nyt, kun maailmanlaajuisesti on otettu jo miljardeja rokotuksia, niin huomaatteko te, kuin vähän siitä tulee, niin kuin, että me ei, niin kuin suurimman osa meistä lähipiirissä kymmenet ja kymmenet ihmiset on ottanut rokotteet. Mun ympärillä on 100 ihmistä, kenen kanssa mä oon puhunut mun rokotteista, mun perheenjäsenet ja niiden perheet ja mun ystävät ja niiden perheet ja niin edelleen. Ja kenelläkään ei ole ollut paljon hauiskipua tai niin kuin flunssa-iltapäivää kummempaa. Ja että jos koronarokote olisi niin vaarallinen kuin esitetään, niin meillä olisi mediassa huomattavasti enemmän. Mä unohdan aina sen, että kun media taas hiljentää totuuden. Okei, mä meinasin sanoa, että jos koronarokote olisi niin vaarallinen kuin jotkut äänet sanoo, niin meillä olisi mediassa enemmän tarinoita sen haittavaikutuksista. Mutta sitten siitä päästään siihen seuraavaan aiheeseen, että eipäs ole koska eliitti tai lääkeyhtiöt tai joku pahat voimat, jotka sitä asiaa juo, niin ne estää niiden uutisten pääsemästä mediaan. Mutta nyt takaisin siihen Ranskan entisen rokotekeskuksen johtajaan, joka oli Christian Perronne, niin se jäbä ennen koronaa oli kirjoittanut, mä en jaksanut suomentaa niitä kaikkea, mutta mikä on punkista tuleva, borrelioosi on punkista tuleva sairaus, mutta sitten se oli Lyme disease, L-Y-M-E disease, onko se sitten borrelioosi, mutta joka tapauksessa se oli sitä ennen puhunut ja ollut jotenkin aktiivinen niin kuin se ja jotain sen frendejä oli ollut aktiivisia ääneen ja Ranskassa liittyen tähän niin kuin Lyme disease, puhutaan nyt vaikka työnimenä borrelioosiin liittyen, ja siitä, kuinka he oli löytänyt jonkun version borrelioosista, johon ei liittynyt niitä punkkeja ollenkaan, ja sitten siihen liittyy jotain tällaista, että Amerikassa se leviää siksi, että heidän näkemyksensä mukaan natsitohtorit oli vienyt se Amerikkaan tuhoamaan amerikkalaisia, ja sitten se meni niin kuin sellaiseksi niin kuin
hiilipati heijaa, että sitten sieltä niin kuin alkoi vaan löytyä tieteellisiä dokumentteja, tieteellisiä argumentteja, ei pidä paikkaansa, keksitty väite, harhainen väite, bla bla bla. Mä googlasin sen ensin sen Christian Perronneen ja mä katsoin siihen liittyviä asioita ja sitten mä googlasin Christian Perronneen debunk. Ja sitten alkoi löytyä saman tien artikkeleita liittyen siihen videoon, kaikkiin sen väitteisiin. Se on kirjoittanut Ranskassa nyt kirjoja liittyen koronan hoitoon ja koronan rokotteisiin ja kaikkeen muihin. Mä saan melkein joka jaksoon koronarokotteeseen tai koronaan liittyviä niin kuin salaliittoteoreettisia asioita. Voit sä ottaa kantaa tähän uutiseen, mitä sä oot mieltä tästä, miksi Uudessa-Seelannissa näin, bla bla bla. Niitä kaikkia yhdistää se, että se on joku kapea näkökulma johonkin tiettyyn asiaan, jossa joku ihminen sanoo jonkun tietyn asian. Ja sitten se koko selvitystyö on jätetty siihen. Mulle heitetään se joku otsikko tai joku linkki, että voit sä tutustua tähän ja voit sä selittää mulle, että tästä on kysymys, koska mulla on epäilynyt, niin kuin, että mulla on vähän vaikea olo tai mua epäilyttää tämä meidän koronan hoitaminen tai rokotejutut. Niin mä en pysty selittämään niitä kaikkia auki. Mulla ei yksinkertaisesti ole aikaa ja vielä vähemmän kiinnostusta avata niistä jokainen ja selvittää, kuka niissä puhuu ja etsiä internetistä vasta-argumentit ja katsoa, että miten se tyyppi toimii yleisesti lääkehoidon kentällä ja kaikkea. Eikä se ole myöskään mun duuni, mutta mä kehottaisin näitä ihmisiä niin kuin kysymään itseltään, että mikä on se, että jos ne linkit, mitä mulle lähetetään, tai jos ne linkit, joista ihmiset saa shokkeja, tai jotenkin niiden niin kuin maailmankuva järkyttyy, tai niiden maailmankuva vahvistuu, niin mitkä on ne tausta-argumentit sen takana? Että jos esimerkiksi otetaan tämä Perronnee, ja hetkeksi ajatellaan, että kaikki, mitä se sanoo ja kaikki, mitä se esittää, tai pääosa siitä, mitä se sanoo ja esittää, on totta, ja suurin osa jengistä, joka on niin kuin suuri osa Ranskan lääketieteellisestä, niin kuin konsensuksesta on eri mieltä hänen kanssaan, niin mitä se kertoo maailmasta? Niin se kertoo siitä, että tämä Perronnee ja jotkut sen frendit on niin paljon fiksumpia kuin 10 000 muut lääkärit Ranskassa, että ne näkee jotain totuuksia, jota muut lääkärit eivät näe. Ja tai, että joko se on niin paljon fiksumpia ja ne muut niin paljon tyhmempiä, tai ne kaikki Perronnee on irronnut jostain vaaditusta totuudesta ja kahlitusta totuudesta ja niin kuin suostunut kertomaan jonkun vielä oikeamman totuuden niiden väitteiden takana. Ja kaikki ne 1000 tai 10 000 lääkärit on joko A tyhmiä tai B lahjottuja, niin tyhmiä ja niin lahjottuja, että ne ei pysty näkemään samaa totuutta kuin Perronnee. Ja sitten kun rakentaa sen maailman ja sitten ottaa siitä lintuperspektiivin ja sitten pitää harkita sitä, että ai niin, että jos noi lääkärit on joko liian tyhmiä tai liian lahjottuja, niin ketään muita tähän tarvitaan. Ja sitten taas päästään johonkin niin vitun isoon globaaliin salaliittoon, että se niin kuin on mahdollista, että tässä pitää olla niin vitusti pahoja, rikkaita ihmisiä mukana, jotka pystyy pyörittämään koko maailman totuutta jotenkin näpeissään ja saamaan ihmiset näkemään, niin kuin että esimerkiksi kun rokotteet lähti leviämään ympäri maailmaa, että niin kuin ensimmäiset firmat ilmoitti, että heillä on nyt toimiva rokote, että he on testannut sitä niin kuin X määrää ja että sitten se lähtee, niin kuin, että nyt tämä lähtee maailmalle, niin kelataanko, että niitä ei testannut kukaan muu, että niitä ei ole testannut kukaan muu kuin ne lääkefirmat, että kaikki maat ja niiden lääkärit ja niiden rokoteohjelmien vastaavat ja muut otti ne vaan sellaisena ja missään muualla ei tehty laboratoriotestejä, vai että niitä laboratoriotestejä tehtiin, mutta niitä tuloksia manipuloitiin tai niitä kusetettiin tai niin kuin, että tämä koko juttu oli vaan suvuverhoa tai muuta. Mä olin toissapäivänä vai milloin mä olin kaupungissa pyöräilemässä ja sitten Steissillä rautatieaseman aukiolla oli rokotevastainen mielenosoitus, siellä oli varmaan 1 000 ihmistä. Ja sitten mä jäin seuraamaan niitä, sitä meininkiä ja katsomaan niitä kylttejä. Ja vitsi, mitähän kylttejä mä muistan sieltä. Stoppi kokeelliselle rokotteelle oli yksi. Ja niin kuin, että suurin osa niistä kylteistä aiheutti mulle vaan semmoisen ihmisen, niin kuin semmoisen olon tai semmoisen niin kuin reaktion, että mä olisin halunnut mennä kysymään niiltä ihmisiltä lisäkysymyksiä, että stoppi kokeelliselle rokotteelle, niin oliko tämän ihmisen ajatus se, että sitä rokotetta ei ole tutkittu tarpeeksi, keskeytetään rokotukset saman tien, tai että koko rokotteet olisi ollut niin kuin väärin, niin olisiko sen ajatus ollut, että joo, että
terveydenhuollon resurssit ylikuormittuu ja ihmisiä tulee kuolemaan hoidon puutteeseen tai ihmisiä tulee kuolemaan muihin sairauksiin siksi, että ne ei pääse hoitoon, koska rokote tai niin kuin koronasairastuneet on täyttänyt sairaalan, vai eikö ne usko, että tämä on totta, että siellä sairaaloissa on ihmisiä? Mulla Tornion lapsuuden naapuri, noin 60-vuotias naisihminen, meni näyttämään jalkakipuja niin kuin Merilapin tai Peräpohjolan keskussairaalaan, että sillä oli jaloissa outoja kipuja ja se meni näyttää niitä, mutta siellä oli koronasta johtuen, koronapotilaista johtuen resurssit ylikuormittuneet ja se lähetettiin takaisin kotiin ja viikko siitä, vai vajaa viikko siitä, niin sillä lähti veritulppa jalasta ja meni aivoihin ja se ihminen kuoli. Ja en mä tiedä, mä oon vaan niin häkeltynyt ja hämmentynyt tämän niin kuin jotenkin rokotekriittisyyden ja tämän niin kuin jotenkin salaliittokela, kun kaikki rokotekriitikothan ei ole salaliittoteoreetikkoja, mutta mulla on vähän semmoinen fiilis, että jos on rokotekriitikko, mutta ei ole salaliittoteoreetikko, niin sitten ei ole vaan kelannut sitä juttua loppuun asti, että miten tämä kaikki olisi mahdollista ilman jotain suurta salaliittoa. Mutta niin mä en tiedä, onko täällä jotain kysyttävää tässä vai haluatko vaan laittaa mulle tämän Kristiä Peronneen videon? Tässä ei ehkä, mä katson vielä sen DM, että oliko siellä joku varsinainen kysymys. Linkki saattaa vaikuttaa sketsiltä, mutta itse video on legit. Olisi mahtavaa, jos voisit kertoa mietteitä tästä vlogissasi. Mitäs mun mietteet siitä on? Mun mietteet siitä on, että jos sen sanomisella olisi enemmän painoarvoa, mun ei tarvis katsoa sitä videota sketsin näköiseltä saitilta. Että jos se video ei olisi jotenkin obviously wrong niille, jotka lääketiedettä enemmän tietää, niin sitten se olisi meidän valtamedian sivuilla, että hei, että tässä on vaihtoehtoinen näkemys, tässä on joku toinen tyyppi, joka lähestyy tätä toista kulmasta, mitä me oltaan mieltä tästä asiasta, bla bla. Mun ei tarvitsisi mennä sketsin näköiselle sivustolle katsomaan sitä videota, tai jos mun täytyy mennä sketsin näköiselle videolle katsomaan sitä, niin kuin, sketsin näköiselle sivulle katsomaan sitä videota, ja se video sisältää jotain todellisia totuuksia, joista mun pitäisi muodostaa mielipide, niin silloin se tarkoittaisi, että on jo olemassa joku maailmanlaajuinen salaliitto, joka estää sitä totuutta pääsemästä pinnalle, ja mä en ole elämässäni nähnyt todisteita sellaisesta salaliitosta. Se on niin kuin, ehkä mun miete tästä. Ja sitten täällä on toinen kysyy, ei jatkokysymys, vaan täysin irrallisena toinen henkilö kysyy, salaliittoteoriat, uskotko johonkin, miksi ja miksi et? Varmaan lähimmäksi salaliittoteoriaa, mihin mä uskon, on, että lääkefirmojen tarkoitus ei ole pelastaa maailmaa sairauksilta, vaan tehdä voittoa, niin kuin kaikkien muidenkin firmojen. Että se on niin kuin se tapa, jolla niin kuin ne lähestyy maailmaa, mutta esimerkiksi jos mietitään vaikka rokote tai koronaan liittyviä asioita, niin niiden kädet on vähän sidottuja salaliittoteoreettiseen toimintaan tai vaikka niin kuin semmoiseen niin kuin ilkeämieliseen ja pahuus edelleen ja ahneus edelleen menevään toimintaan, koska niihin kohdistuu tällä hetkellä niin vitusti kiinnostusta ja tarkkailua, että on vaan muutama firma tällä hetkellä, jotka onnistuu tekemään rokotteita, niin on vitusti asiantuntijoita, ihmisiä ja tutkijoita maailmassa, jotka haluaisi paljastaa niiden jotenkin valheelliset tai pahat tarkoitusperät. Ja jokaista niiden askelta ja jokaista niiden tekemistä seurataan tosi tarkasti, ja se ei ole pelkästään se lääkefirma, joka tarkkailee niiden toimintaa, vaan se on, eikä se ole pelkästään sen kyseisen maan lääkeviranomaiset, vaan se on kaikkien niiden maiden lääkeviranomaiset, johon ne menee, ja niin kuin että niille asioille on tehty riippumattomia testejä vaikka kuinka, mutta sitten samaan aikaan on esimerkiksi fentanyyliepidemia tai mikä ehkä mulle Suomessa näyttäytyy kaikista jotenkin ahdistavimpana ja vakavimpana on mielenterveyslääkitysasiat, että ylikuormitetun
niin kuin terveydenhuollon, joka jo, niin kuin tämä vaiva ja ongelma on ollut jo olemassa ennen koronaa, mutta ylikuormitetun henkilöstön on helpompaa määrätä potilas lääkitykselle, kun hankkia sille terapiapäätös. Niin se on niin kuin tietyllä tavalla salaliittoteoreettisin asia, mitä mä näen maailmassa, mutta kun sitten se niin kuin pelkkä sana kapitalismi selittää sen salaliittoteorian, että ei siihen tarvi enää salaliittoteorioita, se on niin kuin yritys, joka toimii samalla lailla kuin muutkin yritys, se pyrkii maksimoimaan voittonsa, joten se pyrkii tekemään lääkäreistä mahdollisimman niin kuin mielenterveyslääkitys myönteistä, ja sitten niin kuin loppujen lopuksi hän se päätyy poliitikkoihin, jotka poliitikko, joka huomaa, että heidän niin kuin vaikka se jostain terveydenhuoltojärjestelmästä menee enemmän potilaita läpi kuin aikaisemmin, saadaan enemmän käsiteltyä enemmän potilaita, niin sillä on tosi korkea kynnys niin kuin puhaltaa pilliin tai katkaista se peli ja sanoa, että ei kun mä haluan, että enemmän menee terapiaan ja vähemmän menee lääkityksen kautta. Että siinä on niin kuin pyörä, joka ruokkii itseään, mutta salaliittoteoriat, uskotko johonkin, miksi ja miksi et? Miksi mä en usko pääasiassa salaliittoteorioihin on se, että on helpompaa etsiä yksittäisiä faktoja tai yksittäisiä näkökulmia tai yksittäisiä valittuja, niin kun faktakin muuttuu vähän niin kuin harmaaksi sanaksi jossain niissä, että kun se ei välttämättä enää edes ole fakta, kun se irrotetaan siitä kokonaisuudesta, mutta sanotaan vaikka irrotettuja faktoja. Kun se, mikä on murheellisinta jotenkin liittyen salaliittoteorioihin, on monesti se, että niin kuin liittyen koronasalaliittoihin tai mihin tahansa muihin salaliittoihin, joita mulle lähetetään, niin yleensä pelkkä sen asian googlaaminen ja debunk antaa artikkelin, jossa on selitetty, minkä takia siinä ei ole mitään totuuden häivää. Mutta kyllä se suurin osa, miksi mä en saa kiinni salaliittoteorioita tai miksi salaliittoteoriat ei saa kiinni musta on se, että niiden taustalla on yleensä joku ääneen sanomaton isompi salaliitto, että jotta tämä pitäisi paikkaan, sanotaan vaikka joku 5G, että 5G vaikuttaa aivoihin tai 5G tekee mitä sen on väitetty tekevän, niin jotta se pitäisi paikkaansa, niin sen takana pitäisi olla vitusti isompi ja vitusti julmempi ja monimutkaisempi salaliitto, jonka pyörittäminen mulle internetin aikakaudella näyttää mahdottomalta, niin sen takia salaliittoteoriat ei oikein niin kuin pääse mun sisälle. Miten optimoida oma työ versus vapaa-ajan työn ja vapaa-ajan suhdanne? Jos käy töissä, niin sittenhän se on vähän vaikeampaa, että sitten työnantaja voi sanoa, että sun työaika on 9-5, niin se on sun työaika ja sitten kun sä pääset töistä, niin sitten sun tehtävä on mahdollisimman nopeasti saada aivot pois työmoodista siihen vapaa-aikamoodiin, mutta siinä se niin kuin niiden optimointi, niiden suhteen optimointi on aika vaikeaa, mutta jos puhutaan pitkällä aikavälillä, niin mä ajattelen, että työn ja vapaa-ajan suhteen optimointi lähtee varmaan sitten niin kuin perus 8-4 työmaailmasta irrottautumisesta, että se on niin kuin ensimmäinen steppi, että sehän on niin kuin yrittäjän ensimmäinen jotenkin niin kuin voitto tai niin kuin silleen benefit on se, että kukaan ei voi sanoa milloin ja miten sä teet sun työt, jos sä teet työt, mitä sä oot yrittäjänä sopinut, että se on niin kuin täysin sun vallassa se ajan määrittäminen, mutta sekään ei vielä ratkaise sitä, mä ajattelen, että sen lisäksi tarvitaan niin kuin tietoinen ja fokusoitu pyrkimys siihen, että mä haluan jollakin tavalla muuttaa tai optimoida mun työn ja vapaa-ajan suhdetta, ja mulla se on kestänyt varmaan 10 vuotta, ellei enemmänkin. Ja mulla se on ollut tietoinen prosessi, jossa mä oon niin kuin koko ajan mennyt sitä kohti, että mä haluaisin, että mun työn korvaus ei olisi sidoksissa siihen käytettyyn työaikaan, vaan sen työn merkitykseen. Mä tiedän, että tää ei on mahdollista läheskään kaikissa työn muodoissa tai ammattilaisuuden muodoissa ja työn tekemisen muodoissa, että mä työskentelen sellaisella alueella, jossa niin kuin ongelmanratkaisu on vähän sellaista, että jos ongelma ratkeaa, niin sillä ei ole oikein merkitystä, että kuinka paljon siihen ongelman ratkaisemiseen on käytetty aikaa, vaan enemmän merkitystä sillä, että kuinka paljon se helpottaa elämää tai minkälaista arvoa se tuottaa, että se ongelma on nyt ratkaistu. Että sillä ei ole juuri merkitystä, että minkälainen työmäärä siihen meni.
Niin toi on niin kuin ollut semmoinen tontti tai semmoinen suunta, joka mua on kiinnostunut vuosikausia. Mä oon niin kuin pyrkinyt menemään sitä kohti ja tehnyt töitä ja etsinyt vastauksia siihen, että miten mä voin mennä siihen suuntaan. Mutta mitä se on vaatinut esimerkiksi sillä alalla, niin kuin matkalla on ollut sitä, että mulla on ollut useita kohtia, joissa mä olisin voinut kasvattaa mun yrityksen liikevaihtoa tai mä olisin voinut kasvattaa mun palkkaa tai mä olisin voinut kasvattaa mun tuloja, mutta mä oon valinnut mun vapaa-ajan lisäämisen. Että mä oon muuttanut mun työelämässä tapahtuvan menestyksen tai jonkun uran kartuttamisen tai maineen tai mun arvon tai mun työn arvon tai jonkun muun, niin mä oon vaihtanut sen, että mä en olekaan ottanut sillä rahaa, vaan mä oon ottanut vapaa-aikaa. Että mä oon pitänyt mun tulot suunnilleen samana, mutta mä oon vähentänyt mun tehdyn työn määrää sitä muuten kuin, niin kuin ympäristön tai yhteisön arvostus mun työtä kohtaan on kasvanut. Ja se on ollut selkeä valinta, että siitä on seurannut se, että sitten kun mun vaikka työt on loppunut, niin mä oon ollut tosi vakavalla tavalla varaton ja mulla ei ole ollut säästöjä ja siitä on seurannut myös, että on ollut paljon niin kuin jotain semmosia johonkin, en mä tiedä, statussymboleihin tai johonkin menestykseen tai johonkin luksukseen liittyviä tai johonkin muuhun elämänlaatuun liittyviä asioita, joihin mulla ei ole ollut varaa, koska mä oon koko ajan priorisoinut sitä, että vapaa-aika on mulle tärkeämpää kuin auto, tai vapaa-aika on mulle tärkeämpää kuin matkustaminen, tai vapaa-aika on mulle tärkeämpää kuin kello, tai vapaa-aika on mulle tärkeämpää kuin joku tietty turvallisuuden tunne siitä, että mulla on joku X määrä rahaa jossain tilillä jemmassa tai jotain muuta, tai itsemäärätty arki on tärkeämpää kuin perusturvallisuuden tunne, että jos mä menisin töihin jonnekin, jossa mä olisin 9-5 ja mulla olisi tasainen kuukausitulo, niin mä voisin laskea sen varaa ja se tuottaisi mulle perusturvallisuutta, mutta mulle henkilökohtaisesti on ollut tärkeämpää se, että mun arki on mun omissa käsissä kuin se, että mun ei tarvi niinku pelätä huomisesta. Niin. Miten optimoida oma työ versus vapaa-aikasuhdanne, niin mä ajattelen, että se eniten liittyy ehkä siihen, että pitää tehdä itselleen selkeäksi, että mikä on itselle arvokasta ja mikä tahansa kokee itselleen arvokkaaksi ja rupeaa tekemään siihen liittyviä valintoja, niin sillä on niin kuin joku hinta, että silloin joutuu luopumaan jostain ja silloin niin kuin valitsee jotain jonkun muun sijaan ja mulle se niin kuin työn ja vapaa-ajan optimointi on ollut yksi tärkeimmistä asioista mun elämässä ja sen takia mä ajattelen, että mä oon hyvässä tilanteessa nyt sen asian kanssa, että mä oon vuosia tehnyt valintoja sillä ehdolla ja sitten, että se on ollut niin kuin, se on ollut negatiivinen valinta jossain tilanteessa, että mun ystävät on lähtenyt jonnekin matkalle, mitä mä en ole voinut tehdä tai mun ystävät on tehnyt sitä tätä tai tuota, että mun ystävät on ostanut asuntoja tai mitä ikinä ne on tehnytkään elämässä, niin mulla ei ole ollut mahdollisuutta siihen, koska mä oon valinnut sen vapaa-ajan ja sitten se voi olla, että jossain vaiheessa tämä mun valinnat pays off ja mun liiketoiminta vapaa-ajan määrästä jo riippumatta on silti niin hyvä, että mä voin joskus ostaa sen asunnon tai mä voin joskus tehdä jotain tällaisia asioita, mutta se on silti ollut kipeitä valintoja siinä matkalla ja mulle on ollut vaan selkeä, että mulla on arvokkaampaa se, että kun mä herään aamulla, niin mä voin suunnitella se mun päiväni itse kuin se, että mun ei tarvitse kuun lopussa pelätä, että mistä mä maksan vuokran. Uusien ystävien löytämisestä mä puhuin toissa vlogissa. Mä uskaltaisin väittää, että toissa vlogi tai sitä edellinen, niin siinä mä muistaakseni onnistuin sanomaan suunnilleen sen, mitä mä tiedän uusien ystävien löytämisestä tai siihen liittyvistä asioista. Hienot tohvelit, sanottiin. Kiitos. Nämä on mun leiritohvelit. Ja näitten kanssa mä toivon, että keväällä, kun mä juoksen pitkän matkan lapsuuden kodistani tänne, niin sitten iltaisin, kun mä teen leirin ja alan laittaa telttaa ja ruokaa, niin sitten nämä on mun pelastus, kun mä saan ottaa lenkkarit ja märät sukat pois ja laittaa nämä ja villasukat jalkaa. Olympialaiset, seuraatko ja mielipide niiden kautta urheilun poliittisuudesta? En hirveästi seuraa ja olen aikaisemmin puhunut siitä, miten jotenkin haitallisena tai ikävänä mä pidän sitä jotenkin yksisilmäisyyttä, mikä meille liittyy urheilumenestykseen, että mä ajatellaan, että urheilussa tapahtuva menestys on niin saatanan tärkeää, että me voidaan uhrata jotenkin silleen 5-vuotiaita lapsia johonkin niin kuin voimistelumenestykseen, että me vaan ajatellaan, että jos haluaa menestyä jääkiekossa huipputasolla, niin pitää aloittaa lapsena ja sitten pitää käydä 4 tai 5 tai 6 tai 7 tai 11 harjoitukset viikossa.
ja kaikki tämä, niin kuin, että urheilun menestyksellä perustellaan mitä oudoimpia lasten puolesta tehtäviä valintoja, niin mä en tykkää siitä. Ja sitten olympialaiset on varmaan niin kuin yksi suurimmista syistä, miksi näin ajatellaan, että sitten kun joku voittaa olympiakultaa, niin sillä jotenkin ajatellaan, että se perustelee kaiken sen kärsimyksen tai tekee sen oikeutetuksi. Mutta sitten on toi poliittinen näkökulma, että niin Kiina tekee uiguureille mitä tekee ja sitten samaan aikaan olympialaiset ja sitten vaan katsotaan toiseen suuntaan tai joku Katarin jalkapallonkisat, niin se vaan kertoo siitä, että kuinka kiima tai kuinka fiksaatio meillä on siihen urheilumenestykseen, niin me voidaan niin kuin laiminlyödä mikä tahansa asia, jos sen toisella puolella on potentiaalinen urheilumenestys. Ja nyt Janne Ahonen on puhunut alkoholismistaan ja me ollaan nähty Matti Nykäsen ja monien muiden niin kuin urheilussa menestyneiden elämää sen jälkeen, kuinka vaikeaa se on ollut ja kuinka traumatisoitunutta se on ollut. Ja silti me niin kuin jatketaan ja tehdään sitä edelleen. Niin kuin. Tai me niin kuin ylläpidetään monia todella outoja elämäntapavalintoja, joita me tehdään toisten, niin kuin usein lasten puolesta, vaan sen menestyksen ehdoilla. Niin se on musta tosi kuumottavaa ja tosi jotenkin ahdistavaa. Mutta urheilu, kilpaurheilu saa tosi vähän mua kiinnostumaan itsestään. Joo, se ei niinku tunnu sillä tavalla relevantilta. Viimeinen kysymys. Miten suhtaudut lapsiesi päihteiden käyttöön, kun he ovat siinä iässä? Mä en tiedä, onko tähän asiaan oikeita lähestymisiä tai oikeita vastauksia, se on niin vaikea ja monimutkainen, mutta että mitä mä oon jotenkin alusta asti ajatellut on se, että mä en usko sellaiseen niin kuin kusettamiseen tai semmoiseen moraaliseen epärehellisyyteen. Mä havahduin siihen ensimmäisen kerran joskus muutama vuosi sitten, kun mun kanssa samanikäisen kaverin, mun lapsen kanssa samanikäinen lapsi oli jäänyt kiinni nuuskan käytöstä. Ja sitten se kaveri oli vetänyt sille pojalleen raivarit siitä asiasta ja sitten mä vaan havahduin siihen, että hei, että sä itse aloitit käyttämään nuuskaa huomattavasti nuorempana kuin se. Ja sillä ei niin kuin oikein ollut hyvää vastausta siihen, että sillä oli vaan se kelaa, että vanhemman, että jos lapsi tekee jotain, mitä sen ei pitäisi tehdä, niin vanhemman tehtävä on vetää raivarit siitä ja tehdä sille selväksi, että noin ei saa toimia, riippumatta siitä, vaikka se aikuinen olisi itse tehnyt samaa aikaisemmin. Niin se jotenkin herätti mut siihen ajatukseen, että mä en suostu siihen tai että mä en usko siihen, että aikuinen jotenkin niin kuin kusettaa todellisuutensa siihen liittyen. Ja mä tiedän, että mä oon itse polttanut ekan kerran tupakkaa 6- vai 7-vuotiaana ja pitkin ala-astetta mä oon polttanut silloin tällöin tupakkaa ja yläasteelle mennessä, niin mä taisin. Musta tuntuu, että 6. ja 7. välisenä kesänä mä aloin jo polttaa silleen tupakkaa aina, kun mä saan sitä käsin ja niin paljon kuin mahdollista. Ja koko yläasteen mä poltin tupakkaa mun mielestä ihan niin kuin silleen niin paljon kuin sitä saa. En tietenkään ollut rahaa ostaa tupakkaa, mutta aina koulun pihalla jollakin oli ja sitten juostiin sinne jonnekin piharakennuksen taakse silleen jämät. Ja sitten oli vielä torni, jossa oli heset tai hisit tai pikuset tai aakkoset. Että oli vielä niin kuin, oli 3 ihmistä, oli se tupakoitsi ja sitten oli se jämäjämä ja sitten oli vielä pikuset eli heset eli aakkoset. Eli se 3. tyyppi, joka saa vielä muutamat savut lopusta. Ja sitten siellä röökipaikalla oli jokainen rööki ja jokaisen perässä jono ihmisiä, jotka oli varannut siitä oman osuutensa, niin sitä se mun tupakointi oli ja sitten välillä kun oli rahaa, niin sit ostettiin röökiä. Niin mä en ajattele, että mulla on niinku semmoista moraalista niinku jalustaa moraalisoida mun lapsille niiden päihteiden käytöstä, mutta koska mä tiedän, että se on tyhmää ja se on järjetöntä, niin se on ollut mun pyrkimys suhtautua siihen. Ja keskustella niiden kanssa siitä, että mä tiedän, että teinit käyttää päihteitä ja mä tiedän, että se on hyvin normaalia ja siinä ei ole mitään niin kuin silleen kauhistuttavaa tai semmoista niin kuin järkyttävää, mutta se on silti tyhmää ja niin ei kannattaisi tehdä. Ja alkoholiin liittyy tietyt tyhmät asiat. Mähän on vähän ehkä poikkeusasemassa vanhempana puhumaan alkoholin käytöstä, kun mä en ole koskaan käyttänyt sitä.
Mutta mä oon vaan sanonut mun lapsille, että mä en oleta, että te teette samoja valintoja elämässä tai teidän pitäisi tehdä samoja valintoja elämässä kuin mä teen, mutta mä en ole koskaan kärsinyt siitä, että mä en ole alkanut juomaan alkoholia ja mä kehotan teitä miettimään ja niin kuin tutkimaan mahdollisimman pitkään, että kuinka, minkälaiselta elämä näyttää ilman sitä. Mutta ehkä mä vaan uskon eniten avoimeen keskusteluun ja missä mä koen tällä hetkellä ehkä jonkinlaista onnistumista mun vanhemman 16-vuotiaan pojan kanssa on se, että se puhuu mulle omasta tai ystäviensä päihteiden käytöstä niin kuin avoimen tuntoisesti. Mähän en voi tietää kusettaako se mua, mutta musta se ottaa puheeksi asioita, jota jos mä yrittäisin peitellä jotain, niin mä en ottaisi niitä asioita puheeksi ja se pohtii mulle ääneen niin kuin omien ystäviensä tuttavien päihteiden käyttöä tai se kertoo mulle tarinoita sen niin kuin koulukavereista, jotka niin kuin tienaa ruokarahansa niin kuin huumekaupalle ja niin kuin et musta tuntuu, että mä oon onnistunut jossain, kun se puhuu mulle niistä asioista ääneen. Että se ei niinku sulje mua kokonaan pois tai pidä jossain etäällä. Että se ei ole vaan sille joku sellainen salainen laatikko, vaan se on niinku valmis käymään sitä keskustelua. Niin siitä mä koen jotain niinku pienen pientä onnistumista. Mutta et ei se niinku helppo asia oo. Ja yleisesti vanhemmuuteen liittyen mä en usko siihen jotenkin semmoiseen niinku reaktiiviseen suuttumiseen lasten toiminnasta, että jos mä ajattelen, että mitä mä koen, että on hyvä elämä, niin hyvään elämään liittyy ihan vitusti kokeilemista ja epäonnistumista ja törmäilemistä ja semmoista niin kuin jambalaijaa, niin en mä voi, niin kuin, että multa olisi valheellista ottaa niin kuin jotenkin pultteja joka kerta, kun mun lapsi tekee jotain sellaista, johon mä en häntä niin kuin kannustaisi tai mitä mä en olisi itse tehnyt tai muuta. Että se on niin kuin se tapa, miten elämässä opitaan ja sitten mun tehtävä on jotenkin niin kuin luoda turvallista ympäristöä sille lapselle, tehdä niin kuin omia johtopäätöksiä sitä asiasta, jotenkin tutkia niin kuin omaa positiotaan siihen liittyen. Mutta ihan super vaikea aihe. Mä vaan koen, että seksuaalisuus ja päihteiden käyttö on sellaisia asioita, joissa me ollaan tosi vitun huonoja ylittämään sukupolvien kuilu. Että meidän vanhemmat ei ole osannut puhua niistä asioista meille ja me ei tunnuta hirveän hyvin onnistuvan puhua vaan niistä asioista meidän jälkeläisille ja mä toivoisin, että tässä opitaan paremmaksi, että aikuiset ei salaisi omaa päihteiden käyttöä, aikuiset puhuisivat lastensa kanssa omasta päihteiden käytöstään ja siitä, että päihteet on aikuisten ihmisten ja aikuisten aivojen ja aikuisten kehojen asioita, ei kasvavien aivojen tai kasvavien kehojen asioita tai seksuaalisuuteen liittyen, että aikuiset ei käyttäytyisi niin kuin seksiä ei ole olemassa ja ne puhuisi avoimesti siitä lastensa kanssa silloin, kun se on lasten elämässä relevanttia ja niin edelleen. Niin nämä on niin kuin sellaisia asioita, joissa mä koen, että me ollaan vaan epäonnistuttu ylittämään joku semmoinen kuilu ja se tuntuu tosi hassulta. Mutta joo, ehkä tämä nyt liittyy tämä nuorten päihteiden käyttö on sitten semmoinen selkeä, tai omien lapsien päihteiden käyttö on selkeä asia, joka on vaan, että kun mä ajattelen sitä, niin mä en varsinaisesti ajattele sitä päihteiden käyttöä, vaan mä ajattelen yleistä niin kuin avoimuuden tematiikkaa tai jotain niin kuin kusettamisen lopettamista, että oltaisiin avoimia maailman ja siihen liittyviä asioiden kanssa ja keskusteltaisiin kaikesta kaikkien kanssa, niin sellaisen maailmaan mä uskon paljon enemmän. Ja siihen ehkä jollain tavalla tämän, niin kuin jollain tavalla tämän ohjelman tekeminenkin liittyy, että on ehkä tietyllä tavalla verrattain irrelevanttia jonkun yksittäisen jakson niin kuin laatu, mutta mulle tärkeää on se, että asioista puhutaan ja sitten ehkä melkein joka kerta joku jossain kuuntelee ja joku asia siellä auttaa sitä niin kuin hahmottamaan jotain omaa mielipidettään tai omaa kantaansa johonkin asiaan, niin silloin mä koen, että tämä on niin kuin haukkunut hintansa ja tämän tekeminen on sen arvoista.